Tervetuloa paneelikeskustelun pariin. Tänään keskustellaan julkisen sektorin digihankinnoista ja niihin liittyvistä kilpailutuksista. Studiossa tänään mukanani on Jonna Savikumpu, Metsähallituksen ICT-infra-palvelualueen päällikkö. Tervetuloa. Rasmus Roiha, Software Finland ry toimitusjohtaja. Lämpimästi tervetuloa. Thanks. Ja Koforelta saatiin Head of Business Iiris Alanen tänne. Hei ja tervetuloa. Kiitos. Ja meidän Wunderin kaupallinen johtaja Ulla Koho. Kiitos. Julkiset digipalvelut ovat yksi hyvinvointivaltiomme tukijaloista. Unelmatilanteessa julkisen sektorin digihankinnat hyödyttävät kansalaisia, tuovat kustannussäästöjä ja myös mahdollistavat suomalaisten digitoimijoiden kasvua ja vientipotentiaalia. Ja totta kai auttavat kehittämään julkisen sektorin toimintaa monellakin tapaa. Digihankkeet ovat usein hyvin laajoja, kompleksisia ja puhutaan jopa miljoonien eurojen budjeteista. Huomioitavia toisiinsa liittyviä tekijöitä on hurja määrä ja hankintalaki vaikuttaa osaltaan siihen, miten digikumppaneita valitaan. Keskustelemmekin tänään kipupisteistä ja kehitysideoista, jotka tunnistamalla digikehityksestä tehtäisiin entistä tehokkaampaa, aidosti tuottavampaa ja kokonaishyödyllistä niin palvelujen tarjoajille, tuottajille kuin kansalaisillekin. Kilpailutukset eivät ole helppoja. Ostajan pitää hallita tekniikkaa ja nähdä tulevaa. Toimittajan pitää säilyttää kannattavuus ja kyky toimittaa laatua. Tänään mietimme siis käytäntöjä, joilla roolit ja vastuut ovat tasapainossa. Ostaja saa ohjattavuuden, toimittaja ennakoitavuuden ja kansalaiset laadun. Tänään kanssani tästä on keskustelemassa 4 digikehityksen ja digihankintojen asiantuntijaa. Aloitetaan kattotasolta. Rasmus, mitä vaikutuksia julkisen sektorin digihankintojen kilpailutusten ehdoilla on IT-alalle koko maan mittakaavassa? Mä uskon, että siihen ei hirveän usein pysähdytä ja mietitä, että kuinka suuri merkitys näillä kilpailuehdoilla on itse asiassa niin kuin koko Suomen IT-alalle. Ne on paljon isompia kuin yksittäisen joku hankkeen tai hankinnan ympärillä. Ensinnäkin ne ohjaa koko markkinaa. Niillä on vahva ohjaava markkina, niin kuin ohjaava vaikutus markkinaan. Jos mietitään ICT-investointeja Suomessa, ne on 2,5–3 miljardia vuodessa pelkästään ICT-puolella. Kyllä tämmöinen rahamäärä ohjaa paljon käytäntöjä. Ja se määrää minkälaista osaamista, minkälaisia toimintamalleja, minkälaista liiketoiminta-alalla kannattaa kehittää. Se vaikuttaa siihen, että syntyykö esimerkiksi juniorityöpaikkoja, juniorikysyntää junioriosaamiselle. Se määrittelee sitä, että onko ulkomaalaiselle osaajalle, joka ei puhu suomea, mutta sujuvasti englantia, onko hänelle esimerkiksi kysyntää ja palkkapaikkoja. Tehdäänkö pitkäjänteistä kyvykkyyden kehittämistä vai lyhytjänteistä projektiliiketoimintaa. Kaikki tämä on niin kuin niitä vaikutuksia. Sitten ne vaikuttaa yrityskentän rakenteeseen ihan suoranaisesti, että pääseekö esimerkiksi pienet erikoistuneet yritykset mukaan julkkarihankintoihin vai ei. Vai onko ne aina niin kuin sen verran isoja, että se on niin kuin isojen toimijoiden pelikenttä tämä julkiset hankinnat. Ja ehkä viimeisenä vielä mä sanoisin, että julkkarihankinnat on loistava referenssi ja oppimisympäristö oikein käytettynä. Mutta pysähdytäänkö me sitä miettimään, kun me tehdään yksittäistä hankintaa tai yksittäistä projektia, niin aika harvoin ei. Eli 3 kohdalla pitkä vastaus siihen, että niillä on todella suuri merkitys. Kiitos Rasmus. Jonna, miten sinä julkisen sektorin digihankintoja kilpailuttavana tahona asian näet? Mitä hyötyjä kilpailutusten ehdoilla pyritään saavuttamaan? No Rasmus tässä kivasti nostikin näitä markkinoiden ohjausta ja kilpailujen innovaatioiden ja muiden lisäämistä. Eli nyt just näiden uuden hankintalain tai uudistuksen myötä, niin siellähän on esimerkiksi just näitä markkinavuoropuhelun nostamista ja muuta, minkä kautta toivotaan, että löytyisi just näitä innovatiivisia ratkaisuja sitten siinä kilpailuttamisvaiheessa paremmin. Ne nyt esimerkkinä, totta kai vastuullisuus ja kestävyys, eli iso osa tosissaan bruttokansantuotteestahan tulee näistä julkisten hankintojen kustannuksista, niin sitä kautta siinä on iso merkitys ja iso vaikuttavuus just tähän, että millaisia sitten kestävyyden kriteereitä esimerkiksi nostetaan kilpailutuksessa esiin. Varmaan vaikuttaa just siihen, että mitä tapahtuu niin kuin lyhyellä aikatähtäimellä, mutta on mahdollista vaikuttaa myös siihen, mitä vähän pidemmällä aikatähtäimellä ja isommassa kuvassa ja koko alalla tapahtuu.
Annetaan Iiriksen Koforelta seuraavaksi kertoa, että onko kilpailutuksista ja niiden muotoilusta mitään hyötyä organisaatioille, jotka kilpailutuksiin osallistuvat, tai mitä hyötyjä? No tässä mun mielestä Rasmus ja Jonna nosti kyllä tosi niin kuin laaja-alaisesti jo nämä asiat myös meidän yksittäisten toimittajien näkökulmasta. Mitä hyötyä? No hyöty on tietysti siinä, että meidänkin on pakko kehittyä. Ja tämä aiheuttaa sen, että kun niitä laatuvaatimuksia ja muita siellä laajasti ja innovatiivisia ratkaisuja vaaditaan, niin meidän pitää toimittajana myös kehittyä ja se on hyvä asia mun mielestä. Ja se, että se markkinamuutos, mikä tässä on menossa ICT-alalla, niin julkiset hankinnat monesti ajatellaan, että ne tulee niin kuin perässä päin. Mutta mä uskon, että julkisissa hankinnoissa näkyy aika vahvasti, aika nopeastikin ne asiat, mitä odotetaan, minkälaista laatua odotetaan, millaisia innovatiivisia ratkaisuja odotetaan. Toki se siellä hinnoittelussa voisi näkyä, käydään varmaan sitä hinnoittelukeskustelua vähän myöhemmin. Kyllä, mennään siihen tuossa myöhemmässä kohdassa. Oletko sinä Ulla kaupallisen johtajan roolissa törmännyt kilpailutusehtoihin, jotka olisivat tuntuneet toimittajasta nimenomaan hyödyllisiltä, taikka olisit niitä niin sanotusti tervehtinyt ilolla? No, kyllä se markkinavuoropuhelu on hirvittävän hyvä tapa päästä ytimeen siinä, että kuinka toimittajapuoli näkee kilpailutuksen ja sen reunaehdot ja sen toimitusvarmuuden mahdollistamisen toimittajan näkökulmasta. Mutta on niitä muitakin. Esimerkiksi sellaiset kaksivaiheiset kilpailutukset, joissa ensireferenssit ja vaikkapa toimitusmallit arvioidaan laatupisteen ja sitten sen jälkeen vaikkapa kutsutaan tiimit haastatteluun, niin se on mielestäni ihan mahtava tapa. Toki raskas kilpailutusmuoto tietysti hankkijalle, mutta siinä pääsee heti arvioimaan tiimin yhteistyökykyä tai sopivuutta toimittajana. Ja ehkä sitten vielä yksi sellainen tosi mielenkiintoinen tuli vastaan tässä ihan hetki sitten hankinnassa, jossa mietittiin sitä, että voisiko ottaa pisteytykseen mukaan nykyisten asiakkaiden kommentit. Eli että kilpailutuksessa saisi soittaa asiakkaalle ja kysyä, että miten tämä tiimi tai miten tämä toimittaja on heidän näkökulmastaan pärjännyt. Me tervehdittiin sitä ajatusta ilolla, koska siellähän se totuus piilee, eikö niin? Kuulostaa kyllä tosi järkevältä, jos huomioidaan se, että jos mietitään vaikka kaupunkisektoria, niin siellä olosuhteet saattaa olla hyvinkin samanlaiset. Ja jos ratkaisu toimii jonkun kaupungin kohdalla, niin voisi olettaa, että siinä on ainakin jotain elementtejä, jotka voisi sitten toimia myös toisen kaupungin kohdalla. Että semmoinen tietty niin kuin uudelleen käytettävyys kautta hyödynnettävyys siinä, että ei ikään kuin aina lähdetä rakentamaan sieltä ihan from scratch, joka ei sitten välttämättä ole niin kuin tilaajalle ja ei välttämättä kansalaisellekaan sitten se kaikkein järkevin kokonaisuus. Mitäs tuleeko muilla näihin kilpailutuksen hyödyt-kohtiin vielä? Haluatteko kommentoida, lisätä jotain vai jatketaanko rohkeasti seuraavan aiheen pariin? Me varmaan käydään näitä hyötyjä, mutta Ulla hyvin avasi noita ja siellä on laajasti käytössä erilaisia laatukriteeristöjä ja nykyään hyvin paljon käytetään näitä referenssejä, asiakastyytyväisyyttä ja erilaisia keinoja siihen, mikä on mun mielestä tervetullutta tähän tekemiseen. Ja kyllähän se, jos 1 000 000 hankintoja tehdään, niin kyllähän se on niin kuin järkevää käyttää siihen sen valmisteluunkin jo aikaa ja varmistaa sillä niin kuin pitkäjaksoinen kehittäminen. Ja jatketaan sitten, mennään askeleen haastavampiin, kriittisemmät kipukohdat eri osapuolten näköpuolesta. Iiris, sulla on aika paljon kokemusta tuolta julkkaripuolelta, niin onko jotain semmoista, mikä näissä kilpailutuksissa on toimittajan kannalta kinkkistä ja toistuu usein taikka ehkä jopa peräti aina? Tämä on vaikea kysymys, koska niitä on paljon ja toisaalta ne kuuluu tähän ja mä ymmärrän sen. Mehän haetaan niin kuin asiakas hakee laatua ja sitä, että pystytään varmasti toimittamaan asioita. Mutta siellä on monia asioita, esimerkiksi jos mennään markkinavuoropuhelun ohi jo, varsinkaan jos sitä ei ole, niin, tai jos ei ole päässyt jostain syystä osallistumaan siihen, niin sen jälkeen tulee sitten se varsinainen itse kilpailutus ja siinä kohtaa monesti tulee jonkunnäköinen kysymys-vastauskierros. Ja niissä on usein muutaman päivän vastausaika. Ja jos ajatellaan tällaisen ison toimittajan näkökulmasta, meillä on kuitenkin niin kuin palvelu- ja muutosjohtamisesta sinne ihan niin kuin vaikka testaukseen saakka.
meillä saattaa olla useita kymmeniä tarjouksia per viikko, mitä me lähdetään niin kuin miettimään ja toteuttamaan ja että osallistutaanko ensinnäkin ja muuta. Ja niissä olevat kysymysajat ovat niin lyhyitä, että täytyy sanoa, että niissä on monesti asioita siellä sopimusdokumenteissa tai jossain, mitkä pitää kaikki ehtiä katsomaan. Toki tekoäly nykyään tuo apuja tähän, mutta siellä on paljon asioita sellaisia, että varsinkin jos kilpailutus on toteutettu pikkasenkaan heikohkosti tai nopealla aikataululla, niin siellä usein on sellaisia kohtia, mitkä vaikuttaa siihen, että pystytäänkö yleensäkään tarjoamaan. Ja sitten monesti tulee esiin se, että ehkä hankkeen tekijä ei ole, hankinnan toteuttaja ei ole ehkä ajatellut tätä näin, ja se on ihan sattumanvaraista. Se jostain syystä jää nyt sinne virhe tai muuta, ja se on pakko nostaa kysymyksenä esiin. Ja nämä vie aika paljon aikaa. Et kyllä siinä mielessä, että siellä on monenlaisia juttuja, toki paljon muutakin, mutta mä ehkä jätän muille myös tässä puheenvuoro, mutta tämä on yksi sellainen nopeus, ja niitä tulee paljon, niin aikataulut. Mielellään pitkiä vastausaikoja, kiitos. Niin ja varsinkin jos kysytään yhtään kompleksisimpia asioita, että siellä ne tiedot, joita sinne pitää toimittaa, niin ne ei löydy ehkä kuitenkaan intrasta copypasta ja laita, vaan välillä ne on hyvinkin niin kuin vaatii pitkiä selvityksiä ja sieltä omastakin organisaatiosta sen tiedon hakemista, joka ottaa Kyllä. aikansa. Ehkä sen verran jatkan vielä tuohon, että ehkä kaikki toimittajat eivät katso niitä sopimusdokumentteja. Me isommat katsotaan niitä, koska se, että millä tavalla sit lähdetään toimittamaan, me halutaan myös tuottaa sitä laatua ja varmistaa se, että se toimitus on sellainen, mitä asiakas odottaa. Ja siellä saattaa olla erilaisia ihan niin kuin vahingossa jääneitä ristiin tarkoitetaan ihan muuta ja puhutaan esimerkiksi näistä kielitekijöistä tai muusta, niin saattaa olla, että siellä on tämmöisiä aukkoja, millä joku ajattelee, että no nyt ne voidaan tarjota suoraan sanottuna ihan mistä tahansa tekijöitä ja ei suomen kieli ole vaade. Ja sitten oikeasti kun lukee taas toista kohtaa asiakkaan hankinnan kuvauksessa esimerkiksi, niitä haetaankin suomenkielisiä, mutta sitten siellä sopimusdokumentissa taas se on toisinpäin. Ja tässä tullaan siihen, että kun kaikki ei välttämättä niitä katso, niin me haluamme myös sitten kysyä, että tarkoitatteko tätä, jotta se aukko sieltä ehkä sitten poistetaan. Se vaikuttaa siihen, että monesti kilpailutus saattaa mennä ihan pieleen, jos ei näihin puutu. On paljon läpikäytävää. Jonna, miten ostajan puolella, mitkä kohdat teidän vinkkelistä ovat tai voivat olla haasteellisia? No nyt tuohon Iiriksen puheenvuoroon, niin tunnistan kyllä tuon riskin, eli just nämä aikataulut, ja se on varmasti sekä sitten asiakkaan että toimittajan puolella. Eli kyllä toivoisin, jos nyt aloitetaan tästä kokonaisuudesta täältä oman organisaation ja muiden julkisten alojen organisaation näkökulmasta, niin kyllä mä koen, että siellä se jo näiden asioiden organisointi, eli hankintojen organisointi ja sitten resurssit, aikataulutukset ja priorisointi, ja sitä kautta sehän on johtamista, niin kyllä se on niin kuin tietenkin iso riskitekijä ja toivon, että just siihen suunnitteluun laitetaan paljon ja panostetaan aikaa, vaikutusten arviointiin ja näin päin pois. Ja sitten jos nyt sitten mietin, miten ehkä sitten toimittajan puolelta toivoisin, että organisaatiot antaa sitten kilpailutuksissa toimittajille juuri niitä aikatauluja, parempia aikatauluja. Meillä on ainakin tapana juuri, eli yritämme tehdä niitä kilpailutuksia ei-loma-aikoihin ja näin päin pois. Eli kyllä se on vastuullista hankintaa, että otetaan tämmöiset asiat huomioon. Ja no sitten kipukohdista vielä ehkä nyt kumminkin tulee mieleen, että mihin sitten yleisesti törmätään sopimuskauden aikana, niin kyllä se yleisesti ottaen on aina sitten näitä hinnoittelun, mitkä kuuluu palveluun ja mitkä ei kuulu ja mikä on hinnoittelu ja näin. Että tämä on se raha. Täällä selkeästi nyt tämä niin kuin jo odotetaan, että mennään jo sinne hinnoitteluun. Ei olla ihan vielä siellä hinnoittelussa. Rasmus, kun katsot koko alaa, niin mitkä haasteet isossa kuvassa korostuu? Mä sain tämän kysymyksen etukäteen ja mä tein listan. Mulla oli siinä 16 kohtaa. Mä rankasin ne 6. Mä ajattelin, että jos mä yritän kiteyttää 3.
Eli siis meillä on 600 jäsenyritystä, jotka puolet tekee julkkarihankintoja, niin me saadaan tosi paljon palautetta ja me yritetään katsoa, että mihin on sellaisia asioita, mihin voidaan vaikuttaa. Ja yksi, mikä nousee aina esille, on se, että pienemmistä toimijoista Suomessa tuntuu, että ne referenssivaatimukset, ne resurssivaatimukset, sertifikaattivaatimukset, että tämä on niin kuin rakennettu isoille toimijoille. Että me saadaan tosi paljon palautetta siitä, että näitä ei ole pilkottu semmoisiksi, että pienemmätkin yritykset erikoistuneet johonkin pääsisi niin kuin mukaan näihin näin. Tämä on yksi semmoinen niin kuin tavallaan, että se on, jätetään pois tosi iso osa mahdollisista tarjoajista tällä. Tämä on semmoinen niin kuin ihan vakkari, mikä me saadaan koko aika vastaan. Toinen, mikä tulee näissä julkkarihankinnoissa, on nämä IPR:t ja kansainvälisen kasvun mahdollisuus. Eli erittäin usein ostajaorganisaatio vähän niin kuin varmuuden vuoksi sanoo, että kun lähdetään rakentamaan tämmöistä ja tämä on lopputulos, niin me vaadimme, että ne IPR:t siirtyy kaikki meille. Nyt välikommentti, koska kaikki välttämättä tätä tallennetta katsovista ei tiedä, mikä on IPR, niin otetaan pieni luento. Rasmus, mikä on IPR? Intellectual Property Rights, eli puhutaan tekijänoikeuksista. Kenellä on oikeudet siihen tuotokseen? Ja varmuuden vuoksi sekä JIT-ehdot, julkiset IT-ehdot, kanssa tässä näin, mä käytän paljon akronyymeja, sori. JIT-ehdoissa uusimmassakin versiossa, niin se tukee aika paljon tätä, että IPR:t siirtyy projektin aikana ja projektin yhteydessä hankkijalle varmuuden vuoksi. Samanaikaisesti mä en ole tavannut yhtään keissiä, missä me oltaisiin käyty läpi, että jos ostajalle siirtyy käyttöoikeus, muokkausoikeus, edelleenkehitysoikeus, julkaisuoikeus ja luovutusoikeus, niin näillä 5 oikeudella, niin mikä on se keissi, missä ne tarvitsee ne IPR:t? Ja miksi mä puhun näistä IPR:istä on sen takia, että jos ne IPR:t jää näille yrityksille, jotka on tekemässä näitä, niin meillä on tämä mahdollisuus siihen monistettavuuteen, mistä vähän niin kuin puhuttiin. Eli kun Helsingissä tai Haminassa tehdään hankintoa ja projektia, niin aika suuri todennäköisyys, että se sama palvelu voisi toimia Malmössä tai Kööpenhaminassa. Mutta me otetaan pois tämä vientipotentiaali suomalaisilta softafirmoilta siinä, kun me otetaan ne IPR:t sinne julkkariomistajalle, koska ne ei tee niillä mitään, ne ei lähde koskaan myymään niitä. Et se on tämmöinen, ja tämä nyt katsotaan, jos katsotaan niin kuin Itämeren ympäri tätä asiaa, niin Virossa on iso GovTech-markkina ja vienti, Ruotsissa on iso GovTech-markkina ja vienti, Suomessa on aivan hävettävän pieni niin kuin GovTech, siis Government Technologies, vientimarkkina. Hyödyntää tuo potentiaali. No se on yksi on se, että ne IPR:t on siellä, että ne ei pääse hyödyntämään tätä. Ja siitä 16 listasta niin mä lupasin 3, niin mun on pakko ottaa 3. Yksi iso kippukohta meidän julkisissa hankinnoissa tänä päivänä on se, että meillä on 2 jakautunut markkina. Meillä on nämä, jotka toimii markkinaehtoisesti, eli kilpailutetaan, mistä tänäänkin puhutaan, mutta sitten meillä on se puoli, jossa hankitaan suoraan in-house-yrityksiä, eli näistä sidosyksikköhankinnoista. Ja niissä on nyt todella paljon ollut puhetta niistä sekä kuluttaja- ja kilpailuviranomainen että sitten markkinaoikeus on todennut hyvin monta näistä laittomiksi. Sitä käytetään monistakin eri syistä, mutta sitä käytetään. Se on toinen rinnakkainen markkina, joka ei toimi kilpailutuksen alaisena, vaan suorahankintana. Ja tämä vääristää sitä, että meillä ei ole samat pelisäännöt. Eli meillä on julkiset hankinnat, missä meillä on 2 eri markkinaa, jossa on eri pelisäännöt. Nämä 3 mä nostan tähän esille. Ja lopuista voidaan sitten varmasti jatkaa ainakin LinkedInissä keskustelua myöhemmin. Mutta Rasmuksen 3 nämä taisi olla kaikki siellä Hankinta-Suomen, kun siellä on tehty pelikirjaa ja siellä tehty niitä kyselyitä ja muita, niin taisi olla kaikki sieltä. Eli on tunnistettuja. Nämä on tunnistettuja asioita ja yksi syy on, että olen siellä ICT-ryhmässä tekemässä niitä. Sieltä 3 pointtia. Kyllä. Mutta se on erittäin hyvä siis se Hankinta-Suomen ICT-työryhmä, se ICT-pelikirja. Ne on nostanut nämä asiat, mutta nämä ei ole vaan käytäntöön tulleet Suomessa. Ainakaan vielä. Mm. Että varmistetaan se, että tälläkin keskustelulla edistetään, että näistä kipukohdista saataisiin sitten ehkä jopa meidän kilpailuetua ihan sekä toimijoilla että kansallisella tasolla.
Ulla, tuleeko sulla näihin vielä lisättävää mieleen? Mikä se oli se alkuperäinen kysymys, kun tässä ollaan menty niin asiasta toiseen? Nämä kriittisimmät kipukohdat eri osapuolten näkökulmista. No niin, no kyllä mä en mene vielä siihen hintaan tai raha-asioihin. Mä menen siihen, että kenelle valuu senioriteetti. Koska sitten jos me tehdään sitä, että me sitoudutaan vaikka 4 vuoden toimitusjaksoon ja ehkä sanotaan vaikka näin, että emme halua hinnoitella itseämme ulos kilpailusta, jolloin täytyy olla edullisemmalla hinnalla, niin sen 4 vuoden jakson aikana ympärillä tapahtuu paljon ja markkina siellä piristyy, jolloin niin kuin tulee paine, että osaajat ja senioriteetti menee sinne, missä on raha. Eli silloin julkiset hankinnat häviää tässä pelissä. Ja mitä se tekee niiden laadulle, mitä se tekee meidän ihmisten, Suomen kansalaisten saamien palvelujen laadulle ja sitten meidän kilpailukyvylle ihan kansainvälisesti. Kiinnittäisin huomioon siihen, että semmoinen vastuullinen hankinta ei koske pelkästään sitä hinnoittelua, vaan myöskin sitä koko toimituskautta ja sen aikana tapahtuvia asioita, että se toimitusvarmuus ja se senioriteetti pysyy myös siellä julkkaripuolella, eikä pelkästään siellä yksityisellä puolella, jossa rahaa on. Ehkä joskus enemmän kuin nyt. Tosi hyvä nosto, eli elinkaarikustannukset ja näiden huomioiminen. Niin. Ja ylipäätään tämä elinkaarimalli. Eli mietitään sitä, että tämä ei ole yksittäinen, erittäin harvoin digihankinta on yksittäinen projekti, joka on niin kuin alku ja loppu ja sitten se on siinä. Soronoa. Vaan yleensä niin kuin sitä kehitetään eteenpäin, ympäristö kehitetään, tulee uusia teknologioita, tulee uusia vaatimuksia, vaateita. Ja sitä pitäisi miettiä, että koko aika sitä, mikä on se hankinnan kohde, niin sitä tullaan kehittämään koko sen 3+1 vuotta tai joku muu vastaava, jolloin meillä on elinkaari, mutta sitten se hankinta kumminkin keskittyy tosi paljon siihen alkupisteeseen vaan. Ehkä tämä oli se, mikä on tullut muuallakin esille. Mennään aika paljon tänne hinnoittelukeskusteluun nyt tätä kautta, mutta mä oon ihan samaa mieltä ja erityisesti valtionhallinnon säästöpaineet on aiheuttanut sen, että ihan väistämättä sekä ehkä hyvinvointialue toinen asia, niin siellä huomaa sen, että sitä ei ajatella sitä koko elinkaaria näkökulmaa siinä, vaan keskitytään siihen, että nyt hinnat alas ja sitten voi olla, että juurikin käy näin, niin kuin sanoit. Valitettavasti sillä on vaikutuksensa. Eli se katse vähän niin kuin tippuu siinä tekemisessä siihen, mitä pitää just saada aikaiseksi, eikä kyetä ehkä sitten katsoa sinne, että mihin tässä oltaisiin niin kuin pidemmässä juoksussa menossa. Ja ihan pakko sanoa, että se ei missään nimessä koske kaikkia virastoja tai hyvinvointialueita tai muita, mutta että sieltä löytyy näitä pahimpia mahdollisiakin esimerkkejä. Kyllä, ja sitten siinä tullaan helposti vielä siihen, että sit jos niitä halutaan poissulkea, esimerkiksi sellaisilla ehdoilla, että ei saada vaihtaa ihmisiä ilman sopimussakkoja ja muita vastaavia, niin silloin tullaan siihen tilanteeseen, että toimittajat oikeasti harkitsee tosi paljon, että kannattaako tähän lähteä. Koska 4 vuoden päähän seniorien sitominen johonkin, mikä on polkuhintainen, ei ole välttämättä sellainen bisnespäätös, mikä kannattaa tehdä. Ja me ollaan ainakin joskus jopa vetäydytty tietyistä hankinnoista tästä johtuen, että on pakko tehdä kannattavaa bisnestä myöskin. Ja nyt kuulkaa, me päästään tämän hinnoittelun pariin ihan niin kuin virallisesti myös juontokorttien mukaan. Eli virallinen kysymys kuuluu, että miten varmistamme, että kilpailutus ei ohjaa epärealistisiin hintoihin, vaan kestävään ja laadukkaaseen lopputulokseen. Ja Rasmus, katson taas ensimmäisenä sua ja sulle vielä erityisesti kysymys, miten julkisen sektorin kilpailutuskäytännöt ja hinnoittelumallit vaikuttavat koko alan elinvoimaisuuteen ja vientimahdollisuuksiin. Sitähän tässä on jo käsitelty, mutta nyt nimenomaan tämän hinnoittelun näkökulmasta. Miten tähän diplomaattisesti vastaisi? Tilaaja tarvitsee siis kustannustehokkuutta ja tilaaja tarvitsee sen, että se pystyy ohjaamaan sitä. Siitä me ollaan jo samaa mieltä. Toimittaja tarvitsee ennakoitavuutta, mutta toimittaja tarvitsee myöskin kannattavuutta. Ja sitten vielä tämä koko lysty kustannetaan verovaroin, joten kansalaisten pitäisi saada laadukasta, toimivaa digitaalista palvelua järkevään hintaan. Ja tämä on niinku se yhtälö. Sulla on niinku kolmio, jossa on kolme osaa tässä näin. Ja isossa kuvassa julkisen sektorin tämä hinnoittelumallit kyllä määrittää semmoista, nyt mä sanon alussa, että minkälaista liiketoimintaa IT-alalla kannattaa harjoittaa. Se on niin iso potti rahaa, että sillä on vahva ohjaava merkitys.
Ja jos nyt me painetaan ne hinnat alas, niin yrityksillä ei ole kyky investoida pitkässä aikavälissä. Silloin me tehdään lyhytjänteistä, lyhytkatseista bisnistä, joka totta kai sen yhden hankinnan, yhden hankkeen osalta varmaan menee näin. Jos me mietitään, ja mä joudun työni puolesta miettimään koko ekosysteemiä, kaikkia suomalaisia softafirmoja, niin se ei ole kestävää. Ja sitten taas me puhuttiin siitä vientimallista vähän sen. Myöskin tämä hinnoittelu ja sopimus, tässä puhuttiin sopimuksen yksityiskohdista. Devil is in the details. Ne yksityiskohdat on semmoisia, joita katsotaan, niin siellä joko päätetään, että mä en lähde tähän näin. Se liittyy hinnoitteluun, mutta se liittyy myös muihin näihin sopimuskohtiin. Niin siellä on paljon yrityksiä, jotka näillä ehdoilla, näillä hinnoilla, mitä mä en tiedä, mun ei kannata lähteä edes tarjoamaan. Ja silloin me menetetään aika paljon sitä porukasta, joka voisi olla tekemässä sitä laadukasta, hyvää digipalvelua kansalaisille ja loppukäyttäjille. Ja pakkohan mun ottaa se vientimahdollisuus. Eli jos ne sopimusehdot on sellaiset, että ne estää sen yrityksen mahdollista asian toistamista ja viemistä, me käytiin esimerkkinä kai Malmöitä ja Kööpenhaminaa, samalla tavalla kuin tehty Helsingille ja Hangolle ja Haminalle, huomioikaa H-alkuiset kaupungit, niin kyllähän se vaikuttaa siihen, että kandeeksi mun lähtee tähän näin. Ehdottomasti. Eli tällä hinnoittelulla ja hinnoittelun yhdessä tämä sopimuksella on tosi merkittävä vaikutus. Siis koko skeneen enemmän kuin siihen yksittäiseen hankintaan tai projektiin. Jonna, mitä keinoja teillä ostajapuolella on sen varmistamiseen, että tilatun työn laatu on riittävän hyvä ja että toimittajataho on taloudellisesti niin vakaa, että he voivat toimittaa pidempääkin, joskus jopa vuosien mittaista projektia ongelmitta? No tuohon ehkä sanoisin, otetaanko 3 pointtia, että näet perinteisesti, että ehkä siinä tämä ennakointi, sitten sopimusehdot ja sitten seuranta. Nämä olisi ne 3 ehkä, mitkä nostaisin tässä esiin. Ja ennakoinnissa tietenkin mennään sinne tarjouspyyntövaiheeseen, että laadukasta tarjouspyyntöä, no puhutaan sitten vaikka niistä markkinavuoropuheluista ja mitä kautta sitten voi jäsentyä se, mitä ihan oikeasti tilaaja tahtoo ja tarvitsee ja sitten ne toimittajien ja tarjoajien sitten mahdollisuudet sitten vaikuttaa siihen, että sitä pystyttäisiin kuvaamaan ja siihen hinnoitteluunkin esimerkiksi nostamaan sitten sellaisia asioita, mitkä nähdään merkitykselliseksi. No sitten tietenkin laatukriteeristöä, sitähän on kaikennäköisiä auditointeja ja muita, mitä voidaan tehdä jo prosessin monessakin kohdassa ja sitten toki seurantavaiheissakin. Ja sitten laittaa tietenkin näitä kaikkia laatustandardeja ja muuta siihen joukkoon. Ja sitten itse koen sitten, että tämä seuranta just nimenomaan näiden sopimuksen aikaisten sitten, on se sitten toimittajahallintaa tai millaista ohjausta ja miten käytetään analytiikkaa ja näin päin pois, niin niistä on sitten sitä riskien hallintaan apua. Ja kyllähän se omalla tavallaan on vastuullisuutta myös siinä hankinnassa, että valitaan sellainen kumppani, josta tiedetään, että tämä kiska nyt todennäköisesti pysyy tämän projektin ajan vielä pystyssä. Joo, totta kai. Eli tämä nyt oli ihan, anteeksi etten maininnut, mutta ihan perusjuttu nämä tilaajavastuulla ja muiden tilinpäätösten ja näiden tekijöiden huomioon ottaminen, niin se on tietenkin siinä ihan ensisijasta siinä arvioinnissa, että ne on niitä keinoja. Saako kysyä tähän väliin, Jonna, näetkö, että kun halutaan olla varmoja, että se toimittaja on just se oikea ja sillä on oikeat referenssit ja näin poispäin, niin aika ajoin käy meidän palautteen perusteella, mitä me ollaan saatu se, että tuntuu, että varmuuden vuoksi oleva lista on aika iso, jossa tullaan just tähän tilanteeseen, että vaaditaan just ne referenssit ja jos projektin koko on X, niin vaaditaan niin kuin 100X liikevaihto tai 10X liikevaihto ja henkilömäärä, jota tähän tarvitaan on X, niin täytyy sanoa, että ainakin täytyy olla 5X tai 10X sitä määrä, et cetera. Eli näistä ehdoista tulee niin sanotusti varmuuden vuoksi, kun yritetään varmistaa tämä semmoiset, että ne alkaa poissulkea aika monia toimittajia. Näin se on.
Ja kyllähän tämä on tunnistettu ja tämä on riski, mutta samalla se on myös täältä ostajan kannalta niin sellaista riskien hallintaa, mihin se toki perustuu. Että eihän sitä haluttaisiin markkinoita rajoittaa, mutta sitten siellä on niitä tiettyjä tekijöitä siellä organisaatiossa, mistä sitten tulee, on ne sitten lain tai muiden säännösten puitteissa jotain tiettyjä asioita, mitkä niin kuin on sitten vaan nostettava sinne jollain tavoin. Mutta tähän just auttaisi sitten nimenomaan nämä vuoropuhelu, että löydetään se kultainen keskitie siinä ja nimenomaan sen takia itse preferoin kyllä niitä, että on markkinavuoropuhelut ja mahdollisesti neuvottelumenettelyt, missä vielä jatketaan sitä keskustelua, mutta on tunnistettu riski kyllä. Jos tämä yleisesti ottaen olisi helposti hoidettava asia, niin me ei varmaan tässä oltaisi pohtimassa tätä kompleksisuutta. Ulla, miten palveluntarjoaja voi auttaa tilaajaa ymmärtämään, mistä laadukas ja kestävä hinta koostuu? Ja miksi se voi lopulta säästää kustannuksia? No niin, sepä pieni kysymys siinä. No sanotaan vaikka näin, että liian tarkkaan speksatut hankinnat saattaa olla tosi iso sudenkuoppa, koska silloin tavallaan poistetaan toimittajan mahdollisuus vaikuttaa siihen, että mikä voisi olla se järkevin toteutusmuoto tässä. Eli koska se ammattitaito siitä toteutuksesta on kuitenkin toimittajan päässä ja tilaaja saattaa joskus speksata parhaan mahdollisuuden ulos tekemällä liian tarkkoja. Eli toivoisin, että toimittajalle jätettäisiin selkeä liikkumavara myöskin siihen toimituksen muodon, tai että siihen pystyttäisiin ottaa kantaa. Ja sitten toinen juttu, ja nyt paljastan toimittajien kettuiluja, on sellainen matematiikka, mitä harjoitetaan sitten niin kuin hinnoittelun kanssa. Eli saatetaan uhrata kalliimpien roolien, joita hankitaan volyymissa vähemmän, hintaa pistämällä sitten muutama ylimääräinen euro sille roolille, jota volyymissa ostetaan eniten, ja sitten sillä saadaan kokonaishintaa tietynlaiseksi. Että siihenkin on toisenlaisiakin tapoja toteuttaa se, jotta tätä matematiikkaa ei harrastettaisi niin aggressiivisesti. Tiesitkö sä Ulla, että täällä on oma terminsä ja lempinimensä meidän toimialalla? No, mikä se on? Hinnoittelu sudoku. Mutta Koska sun pitää saada sudokussa Juu. jokainen ruutu ja silloin sä voit uhrata tavallaan. Kyllä. Eli se hinnoittelu sudokun parhaiten omaava Niin. monesti saa sen keissi. Kyllä, Silloin kun hinta on hyvin vahvassa roolissa. kyllä. Ja sehän on, jos nyt sanotaan sehän on ihan kikkailua. Se on kikkailua ja se ei ole Hintakikkailu. myöskin. Joo, joo. Aika Käytetään kuvaava. sitä sudokua, se ei tunnusta niin pahalta. Se ei tunnu niin pahalta. Se hinnoittelu sudoku, joka Niin. täytyy saada toimimaan. Mutta onko se lopputuloksen laadun kannalta paras, niin Ei. uskaltaisin epäillä. Sitten Iirikselle tämmöinen vähän pidempi kysymys näistä hinnoittelumalleista. Tuntipohjainen, kiinteä hinta, ketteräsopimus, nämä kaikki vaikuttaa siihen, millaista yhteistyötä tilaaja ja toimittaja voivat käytännössä tehdä. Niin miten sä koet, että nämä hinnoittelumallit ohjaa tätä yhteistyötä? Siis tämähän on todella tärkeä ja mä ehkä koen, että tällä hetkellä tässä markkinatilanteessa niin kuin yksi sellainen asia, mitä meidän pitäisi niin kuin ehdottomasti käyttää. Et valitettavasti me törmätään, on sitten vähän pienempiä kisoja tai sitten todellakin jotain lähes 200 miljoonan isoja puitehankintoja, niin törmätään siihen, että siellä on yksi hinta tai joku aivan niin kuin käsittämätön, jolla vain haetaan sitä, että me saadaan se hankinta vietyä laillisesti läpi. Ja laatukriteeristö tai laatuelementit on sitten niin kuin vielä valitettavasti välillä jopa pienemmässä roolissa kuin se hinta. Ja sitten tullaan sitten näihin, että sit jos siellä on useampi hintapiste, niin pidetään edelleen sitä päivähinnoittelua tai jotain henkilöhinnoittelua siellä, niin kuin joka määrittelee, kuka sen voittaa. Ja sen takia puhuin kikkailusta. Se aiheuttaa sen valitettavasti, koska meillä on kova kilpailu tällä alalla tällä hetkellä, niin se aiheuttaa, että on pakko kikkailla, jotta saa sen ison, varsinkin nämä todella isot puitesopimukset. Ja sitten kun sitä kikkailua tehdään, niin sitten ollaankin niissä neuvottelupisteissä. Mutta sun varsinaiseen kysymykseen, mä tiedän, että katsoit jo mua sillä tavalla, että hetkinen. Mutta siellä usein näissä sopimuksissa on, mennään taas sinne sopimuspuolelle, siellä lukee, että tilaajalla on mahdollisuus tilata erilaisilla malleilla.
Mutta silti siellä se itse kilpailutuksessa on tämä HTP-hinta tai seniori, juniori tai jotain tämän tyyppisiä. Ja sillä sitten ratkaistaan se, kuka siihen kisaan niin sanotusti tulee mukaan tai ketkä. Siellä monesti saattaa olla sitten 5 esimerkiksi valittua toimittajaa. Ja sitten on tärkeintä vaan, että pääsee sinne mukaan. Ja se ei ole kovin ehkä vastuullista tai niin kuin pitkälle aikajanalla niin kuin kestävää. Siellä voi olla näitä hintasudokun hyvin täyttäviä, mutta sitten he lähteekin siihen neuvotteluun sitten sen jälkeen, kun se sopimus on allekirjoitettu, että he ajattelevat, että okei, mutta me ei myydä tällä hintaa koskaan, me tehdään sitä jollain muulla keinolla. Ja sitten tulee tietysti myös sanktiot, että tämä on aikamoinen niin kuin piirileikki, mitä siinä niin kuin monesti sen sopimusneuvottelujen aikana sitten sen jälkeen, vaikka ei saisi enää neuvotella, niin silti siellä käydään näitä, että mutta tässä tapauksessa ja näissä näin, niin sillä on todella suuri merkitys. Ja mä toivoisin, että me ollaan aika paljon markkinavuoropuhelussa käydään näitä keskusteluja asiakkaiden kanssa, että millä tavalla voisi jo siihen kilpailuvaiheeseen ottaa niitä elementtejä, että siellä olisi esimerkiksi palvelu, miten tämä palveluna voitaisiin toimittaa, tai että se ei ole aina se HTP-hinta. Ja nyt mä nostan toisen asian, mikä erityisesti vaikuttaa tällä hetkellä, tekoälyn käyttö. Miten me oikeasti hyödynnetään sitä tekoälyä, miten esimerkiksi ihan peruskoodaajat, niin he tee enää sitä siinä samalla tavalla kuin 3-4 vuotta sitten töitä pelkkää itse koodasivat. He käyttää suurin osa siitä ajasta on tekoälyn tuottamaa avusteista tekemistä ja miten se näkyy siinä yhdessä henkilön tuntihinnassa. Ja sitten kun osa asiakkaista kuitenkin vaatii sen tuntiraportoinnin, niin tämähän on ihan siis käsittämätön yhtälö. Millä tavalla voidaan hinnoitella niin, että tuotetaan tuntityöhintaa ja sitten se ihminen tekee osittain sen, niin kuin, hänhän tekee aika paljon nopeampaa ja laadukkaampaa työtä nykyään, koska hän pystyy tekemään nopeammin sitä. Niin tämä on mun mielestä sellainen asia, että tämä vaatisi oikeasti todella paljon keskustelua. Tässä tulee sellainen tilanne, että yrityksillä on vastuu tänä päivänä tehdä ne investoinnit sen tekoälyn hyödyntämiseen, ymmärtämiseen, tekoälytyökalujen kouluttamiseen ja kaikkea tähän näin. Eli se investointipaine on yrityksillä, kun taas sitten ostajapuoli niin kun tuntuu vähän sillä lailla, että ne haluaa mielellään niin kuin vaan ottaa. No niin, Mä nyt jatkan mielellään tästä jo. saatiin niin kuin nopeammin ja paljon, että samalla tuntityöhinnan saadaan enemmän. Ja tämä jako, niin kuin AI:n tuoman hyödyn, voisiko sanoa, miten se jaetaan se hyöty, niin siihen ei kai vielä, tai jos joku keksii, että kertoo tässä paneelissa, me julkaistaan tänään se ensimmäinen kerta, miten tämä hyöty jaetaan. Mutta tässä tullaan mun mielestä siihen juuri, mä jatkan sitä, koska mulla on vähän kesken tämä asia, kun vaikka mä sanoin, että tämä on niin kuin hankala yhtälö, mutta meidän pitäisi keksiä nimenomaan kokonaisuuksia, ratkaisuja, erilaisia palvelumalleja, mitkä on jo siellä kisassa mukana siinä vaiheessa, kun se itse kilpailutus on päällä. Sieltä se tulee. Se hyötyhän tulee asiakkaalle, kun me pystytään toimittamaan se hyvinkin niin kuin ketterästi ja niin kuin, tehokkaasti ja se hintapaine, se hyöty tulee asiakkaalle myös sitä kautta, mutta meillä ei ehkä vielä osata ihan kilpailuttaa sillä tavalla. Mennään sillä vanhalla kaavalla ja sitten yritetään toimittaa uudella tavalla. Ja me puhutaan paljon siitä, että erinomainen toimitus lähtee tarjousvaiheesta, mutta mä ehkä menisin vielä taaksepäin. Erinomainen toimitus lähtee sieltä hankintavaiheesta ja markkinavuoropuhelusta ja siellä sitä avointa keskustelua, että miten tämä saataisiin vietyä läpi parhaiten. Kyllä, mä palaan ihan vähän taaksepäin. Rasmus sanoi, että se on yritysten vastuulla tällä hetkellä kehittää niitä uusia toimintamalleja ja innovoida, mutta sehän vaatii investointikyvykkyyttä. Ja jos markkina on sellainen, että investointikyvykkyys käytännössä syödään polkuhinnoittelulla tai sillä, että yritykset ei yksinkertaisesti voi tehdä bisnestä, joka mahdollistaa sen, niin missä me silloin ollaan toimittajina tai missä on meidän niin kuin Suomen kilpailukyky tässä markkinassa, koska me ei innovoida ilman investointikyvykkyyttä. Ja kun tässä rakennetaan koko ajan ongelmaa yrityksille, jos se on heidän vastuullaan. Kyllähän tämä ihan selkeästi huutaa semmoista kumppanuusmallia ja missä justiinsa mietitään näitä asioita. Eli kyllähän se molempien
molempien etu on, että sekä niin kuin toimittaja ja tarjoajapuoli saa siitä tekemästään työstä sen korvauksen ja sitten samaan aikaan pystytään kestävästi ja vastuullisesti ostajapuolella hankkimaan ja nimenomaan sitten mahdollisesti innovoimaan yhdessä. Eli siihen itsekin kannustaisin näitä kumppanuusmallien, onko se sitten ideointeja vai kokeiluja vai mitä hyvänsä, mutta kyllä me tarvitaan näitä. Ehdottomasti. Ja rohkeutta kilpailuttaa sillä tavalla. Mä uskon, että tämä uusi hankintalaki, vaikka siellä varmaan erilaisia myös niin kuin keskusteluja vielä käydään ja että minkälaisena se tulee olemaankaan, mutta se, että siellä tulee lisää näitä markkinavuoropuheluita, niin se on mun mielestä erinomainen asia, koska sieltä kautta se kumppanuus löytyy. Kyllä. Ja voisin kuvitella vielä, että tosiaan se, että ostetaan tuntihinnoittelulla, niin eihän se, kun siinä yhdessä tunnissa, niin joku kehittäjä voi saada hyvinkin paljon aikaa ja sitten toinen kehittäjä välttämättä saa yhtään mitään aikaa. Että onko se tunti- tai aikaperuste ylipäätään se järkevin niin kuin tapa lähestyä sitä hinnoittelua, niin tästä varmasti saisimme kokonaisen toisen paneelikeskustelun. Mutta tässä on nyt jonkin verran tullut jo näitä aiheita, että mitä erityisesti pitäisi muuttaa, mutta keskitytään näin hetkeksi. Kilpailutuksia erikoisuuksineen piisaa ja onneksi on Hankinta-Suomen kaltaisia yhteistyöfoorumeita, joissa kilpailuttamista pyritään jatkuvasti kehittämään. Kehitysehdotuksiin suhtaudutaan verrattain suopeasti myös ostajapuolella ja seuraavaksi keskustelemmekin siitä, minkä tyyppiset muutokset olisivat vaikuttavimpia, kokonaisuuden kannalta hyödyllisempiä ja verrattain helposti toteutettavissa. Tässä verrattain helposti, niin tavallaan huomio. Kyllä, kokonaisuus huomioiden. Rasmus, ja sä oot ollut tosiaan aika aktiivisestikin mukana tuossa Hankinta-Suomen tekemisessä, niin miten koet, millä julkisten digihankkeiden kilpailuttamiseen liittyvillä ehtokokonaisuuksien muutoksilla saataisiin eniten muutoksia aikaan? Toivottua muutosta. Aika paljon meillä on nyt laitettu paukkuja ja keskustelua nyt siinä hankintalain uudistuksessa. Mutta Hankinta-Suomen ICT-ryhmässä niin erityisesti mun mielestä on noussut esille se, että hirveän monet näistä asioista, jotka nyt on pöydällä ja on kipukohtia, niin ne ei johdu hankintalaista laisinkaan, vaan se johtuu siitä, miten me niitä kilpailutuksia käytännössä toteutetaan. Eli mikä se tapa on, ehdot, toimintatavat, ei laki. Ja jos mä sieltä toimintatavoista nostaisin muutaman, niin yksi ihan mikä nousee aina esille, ja tänäänkin on mainittu varmaan jo 3 kertaa, tämä varhainen markkinavuoropuhelu. Ja ICT-ryhmän julkaistamisen ICT-pelikirjan, niin kyllä se melkein se, että kun lukee, niin semmoinen niin kuin pakollinen varhainen markkinavuoropuhelu olisi semmoinen, joka ei vaadi minkäännäköistä lainuudistusta, vaan toimitavan muutosta vaan. Ja minkä takia? Vaatimuksista tulee realistisempia sen jälkeen. Hinnoittelu saadaan paremmin vastaamaan sitä todellista työtä. Ja mukaan saadaan usein semmoinen laajempi joukko semmoisia sekä pieniä, isoja palveluntarjoajia, asiantuntijoita ja muita. Eli näiden asioiden takia niin tuo varhainen markkinavuoropuhelu olisi todella suotava. No sitten toinen on tämä ehtojen keventäminen. Sekä ei vaadi lainsäädäntöduunia oikein. Että saataisiin ne pienemmät, pilkottaisiin niitä isoja hankintoja, jotka on 10 tai 100 miljoonia, niin pilkottaisiin niitä vähän pienempiä paloja. Mietitään niitä modulaarisina, että hei, tänä vuonna mennään tonne, ensi vuonna tehdään vaikka sitten useampi siinä matkan varrella. Mutta tämmöinen hankintojen pilkkuminen osi, se tulee toki nyt hankintalaissakin ihan niin kuin pakolliseksi, että mietitään, että saadaan. Mutta mä sanoisin, että nykyinenkin hankintalaki mahdollistaisi ihan täysin tämän näin. Ja ehkä kolmantena ottaisin tämän IPR- ja referenssikäytäntöjen selkeyttämisen. Eli kyllä me Suomena vaan eletään viennistä. Vaikka me kuinka täällä tehtäisiin keskenämme hommia ja tehtäisiin julkkareille ja näin poispäin, niin se, että meidän vientitase on positiivinen Suomessa, niin se on A ja O meidän hyvinvointivaltiolle, että minunkin lapset jonain päivänä saavat nauttii sitten hyvinvointivaltion palveluksista, niin meidän täytyy saada vientiin. Ja silloin IPR- ja referenssikäytännöt aina olisi toimittajalla oikeus käyttää referenssinä julkkariasiakasta. Aina se IPR olisi käytettävissä siihen, että myydään ulkomaille sinne, mitä mulla oli esimerkkinä, Malmö ja Kööpenhaminaa, etc.
Eli näillä 3, ja mikään näistä ei oikeastaan vaadi mitään lainsäädännöllistä muutosta, vaan toimintavan ja ehkä pieniä sopimuskohtia. Siinä sanotaan IPR-referenssi, mutta nekin on niin kuin sopimuskohtia. Nämä 3 mä nostaisin ehdottomasti esille, että olisi sellaisia tänään toteutettavia. Kiitos Rasmus. Ulla, markkinavuoropuhelua et saa nyt vastata. Mun kysymys oli, että mikä olisi se yksittäinen seikka, jota toivoisit eniten muutettavan. Toivottavasti se sun nosto ei ollut markkinavuoropuhelu. Julkisissa hankinnoissa. Joo. Onko mä jo tyhjentänyt pajatsoni, kun mä oon sen sudokun jo? Kiitos termistä, Rasmus. No ehkä siis, joo. Kyllä sanotaan vaikka, että meitä toimittajia kuormittaa ihan valtavasti juurikin nämä isot referenssivaatimukset, jotka ei välttämättä korreloi lainkaan toimituksen tarpeisiin tai laatuun. Et 15 vuoden kokemus asiasta X 10 tekijältä ja 370 HTP:tä projekteissa, niin Riittäisikö vähän vähempikin? vähän kyllä voisi riittää. Että kyllä mä välillä olen miettinyt, että mitähän tällä haetaan. Ja sitten joskus tulee jopa mieleen, että, ja nyt voin olla väärässä, joskus tulee jopa mieleen, että kun ne alkaa tuntua tosi spesifeiltä ja tosi piukoilta, että pedataanko tässä ihan tiettyjä toimijoita, jolloin ei ainakaan tehdä hyvää hankinnan suhteen. Että, tietysti spekulointia, mutta itse näkisin, että se toimittajan mahdollisuus valita kuvattuun tarpeeseen paras mahdollinen tiimi ja toteutustapa, niin se palvelisi paljon paremmin lopputulosta kuin niin kuin, no ne on näitä varmuuden vuoksi speksaamisia, että niitä vähemmän. Ja toisaalta eihän niitä referenssejä pääse kertyyn, jos niitä ei pääse tekemään niitä projekteja. Että vähän tämmöinen niin kuin munakana-ilmiö sitten niin kuin myös siinä. Niin ja sitten joskus ne on oikeasti myöskin niin kuin ihan pöhköjä. Että olemme törmänneet myös, vaaditaan 100 vuoden kokemusta teknologiasta X, joka on kehitetty 5 vuotta sitten, niin näkee jo, että no, nyt on todella varmisteltu. Että Ja kyllähän asiakkaat sen tietää ihan hyvin, että toimittajalla niin on henkilöstöä kuin asiakkaallakin ja henkilöstö vaihtuu ja se ei voi olla se ydinjuttu siinä. Eli toivotaan, että siellä kehitetään sitä kyvykkyyttä ihan koko organisaatiosta läpi organisaation ja kyllä tämä on ihan selkeästi aihe, mihin täytyy panostaa. Ja ei varmasti ole niin kuin helpointa hommaa myöskään näiden niin kuin kilpailutusten muotoilu. Kohta päästään tuohon kilpailukonsulttien käyttöön sen hyödyntämisessä tai rakentamisessa. Mutta Jonna, miten ostajan vinkkelistä, mitkä on niitä kriittisimpiä, päivitettäviä tai muutettavia seikkoja nyt? Ja saisit niin kuin ihan mitä vaan nyt toivon. Niin ihan mitä vaan. Oikeastaan tässä kohtaa olisin varmaan just sanonut sen markkinavuoropuhelun pakollisuuden ja nyt jos sulta ei kielletty sitä. Niin, nimenomaan. Niin, suoritin tämän hyvin lyhyesti ja ytimekkäästi. Mutta jos nyt vähän luovisi ja miettisi pidemmälle, niin tietyllä tavalla itse tykkään, jos löydetään jotain tämmöisiä kokonaisuuden näkökulmia asiaan. Ja sinänsä niin tämmöinen, mikä on ajankohtainen varmastikin monessa niin julkisen kuin muidenkin yritysten osalta, niin tämmöinen kokonaisturvallisuuden näkökulma. Ja sitten jos mietitään tätä kyberturvallisuusstrategiaa, mikä meillä on 24-35 vuosille muistaakseni, niin siellähän on 3 kohtaa. Siellä on nämä riskienhallintaa ja sitten on varautumiseen ja osaamisen kehittämiseen liittyviä asioita. Niin mun mielestä nämä on aika niin kuin tämmöiset hottikset nämä 3. Että näille mä lähtisin tämmöisiin velvoitteisiin ehkä. Aika hyviä nostoja, kiitos. Jäikö sulle Iiris enää mitään lisättävää tähän? Jäi paljonkin itse asiassa lisättävää ja tosi hienoa, Jonna, että nostit noin 3 teemaa tuohon loppuun. Ne on todella tärkeitä ja niin kuin näihin pitää meidän jokaisen pistää todellakin panoksia, että me näissä ollaan. Mutta mä nostaisin ehkä vielä niin kuin keskusteluun referenssit ja sen laatuasian. Kyllä sitten on erikseen nämä pedatut kuviot, mutta kyllä niin kuin referenssit ja ehkä se, mitä sä Jonna sanoit sitten taas koko sen organisaation kyvykkyydestä, niin sitä kautta ehkä tulee se, että kuinka hyvin on onnistunut yleensäkään toimittamaan ja ehkä se kokonaisuus tulee asiakastyytyväisyyteen myös. Semmoinen helppo mun mielestä keino
saada vähän ehkä eroa tai jonkunnäköistä näkyvyyttä siihen laatupuolelle, niin on käyttää asiakastyytyväisyyttä referenssin ohessa ja niin, että se asiakas, joka sen yleensä muutenkin julkishallinnon referenssin hyväksyy, jotta sitä voisi käyttää siellä toisen asiakkaan kilpailutuksessa, niin pyytää heitä niin sanotusti ihan allekirjoittamaan sähköisesti jopa sen ja antamaan sinne arvosanansa, niin silloin se tietyllä tavalla luo sitä varmuutta siihen myös, että pystyykö toimittaja toimittamaan, ja mun mielestä se ei myöskään pienempiä toimittajia siinä poissulje. Toki jos on ihan aloitteleva, niin on asia erikseen, mutta tämä on niitä keinoja, että ei tarvitse olla niitä järjettömän suuria Exceleitä täyttää kaikkia henkilöiden tätä osaamista. Toki nekin on tärkeitä välillä ja erilaiset sertifikaatit. Että kyllä mä koen, että se varmuus siihen, että saadaan hyvää laatua, niin näillä saadaan niitä eroja myös muuta kuin, että sillä mennään siihen hintasudokuun. No, ihan tästä täysin samaa mieltä. Tuossa jo vähän vihjailinkin, että seuraavaksi käsiteltäisiin kilpailukonsultteja. Ja haluaisin nostaa tämän teeman esiin, koska se vaikuttaa useimpien julkisten digihankintojen taustalla, varsinkin niin kuin näiden massiivisempien. Ja moni organisaatio käyttää konsultteja tukena tarjouspyyntöjen laatimisessa, mutta näkemykset heidän roolistaan vaihtelevat. Joskus he tuovat selkeyttä ja osaamista ja joskus taas voivat etäännyttää kilpailutuksen alkuperäisestä tarpeesta taikka siitä isommasta suunnasta, mihin tämä kyseinen julkinen organisaatio ehkä on menossa. Niin aloitetaan täältä tilaajan kulmasta. Eli Jonna, te Metsähallituksessa olette iso ja monimuotoinen organisaatio, jossa konsultteja käytetään tiettyihin hankintoihin. Milloin konsulttien roolista on teidän näkemyksenne mukaan aitoa hyötyä? Ja sitten onko taas tilanteita, jossa sitten tuntuu, että se tavallaan se teidän tekemisen ytimen ymmärtäminen niin voisi olla ehkä vähän vahvempaa? Hyvä kysymys. Ja näitähän käytetään tosissaan ja eri kohdissa, erilaisissa rooleissa. Yleensähän ne tietenkin tilaajankin puolelta niitä käytetään tarpeeseen, eli siellä on aina sitten taustalla, onko se sitten resurssikysymys, osaamiskysymys tai mitä nyt vaan voi mielikuvituksella miettiä, mikä kysymys sillä hetkellä. Ja kyllä tämä tietenkin on riskiksi myös tunnistettu ja siinä on sitten ehkä lähinnä itsellä on kokemusta sellaisesta, että mistä on ollut hyötyä, eli lisäarvoa, niin sen haluan nostaa tähän, että jos on tosissaan sellainen organisaatiossa hankinta ja sitten se tietyn sisällön ytimen määrittelijä puoli, niin ehkä ei ole niin jokapäiväisesti kiinni siinä mahdollisen palvelun, tuotteen tai ratkaisun äärellä, niin sitten tämmöisestä ulkoisesta asiantuntija-avusta voi hyvinkin olla apua, mutta nimenomaan apua. Eli sitten päätöksentekoa en näe, että voi ulkoistaa ja sitten myös vastuullista hankintaa on myös sitten tämä, jos mennään henkilöstöpolitiikan puolelle, että millaisia asiantuntijapalveluita, konsultointipalveluita tai muita ostoja tehdään. Ja tässä kohtaa tietenkin haluan sanoa, että toivoisin, että näitä hankintoja ylipäätään ei nähtäisi organisaatiossa pelkkinä ostona, vaan nehän on ihan strategisia suunnitelmia ja tavoitteita ja näin päin pois. Kiitos. Iiris Kofore on ollut vuosien mittaan monissa kilpailutuksissa mukana, sellaisissakin, joissa konsultti on ollut mukana valmistelemassa kilpailutusta. Miten te olette kokeneet tämän? Milloin konsultti selkeyttää prosessia ja sitten taas milloin saattaa syntyä semmoisia haasteita? No kuten Jonna tuossa sanoi, niin siis hankintakonsultin käyttö apuna on todella järkevää. Ja kyllä mä näen, että silloin kun ollaan tällaisissa pitkissä, isoissa, kiinteissä toimituskuvioissa, että niitä lähdetään hankkimaan tai hyvin laajoja puitesopimuksia tekemään tai muuta, niin hankintakonsultin käyttö on järkevää. Ja me koetaan ainakin esimerkiksi neuvottelumenettelyssä, niin kyllähän se tuo paljon siihen semmoista ryhtiä ja niin kuin tavoitteellisuutta ja tasapuolisuutta myös, että siellä on hankintakonsultti, joka pyörittää sitä jopa 2 vuoden neuvottelumenettelyä, niin se on ihan varmasti näin, että se on hyvä asia. Ja mun täytyy sanoa, että mä vähän istun kummallakin puolella, että Koforellahan on myös hankintakonsultteja, eli me tehdään myös meidän asiakkaille sitä työtä ja kyllä mä sanon, että todella usein heidän kanssa keskustellen, ne on usein tietysti juristeja, niin
todella hyvä ymmärrys siitä hankintalaista ja asioista, mitkä pitää mennä oikein. Että myös niin kuin toimittajan näkökulmasta silloin, kun siellä on hankintakonsultti apuna, niin voi melkeinpä luottaa, että se menee hyvin maaliin se hankinta ja ajallaan tietyllä tavalla. Mutta sitten taas myös sen, että se substanssiosaaminen pitää olla siellä asiakkaalla ja se pitää yhdistää ja sen takia apuna nimenomaan. Ulla, tämän keskisuuren toimittajan näkökulmasta, niin millaisia vaikutuksia olet nähnyt konsulttivetoisulla kilpailutuksilla palvelun toteutettavuuteen ja lopputulokseen? No, tästä on ihan loistava aasinsilta, koska substanssiosaaminen mainittu täällä puolella, niin mä nappaan siitä kiinni, kun sehän, mulle mitään konsultteja vastaan, kuvittelen itsekin olevani sellainen, tai ainakin viimeisen parikymmentä vuotta olleeni, niin hän tekee hyvää työtä, mutta asiakas omistaa arjen työn kulut ja sen, mihin sen hankinnan pitäisi implementoitua ja vaikuttaa. Ja se konsultti ei, ellei tosi pitkään tee työtä, voi olla sen asiantuntija, jolloin sen asiantuntijan substanssiosaamisen pitää olla siinä hankinnan ytimessä mukana. Mielellään sanoisin jopa niin, että siellä tulisi olla vaikkapa sanotaan palvelumuotoilijakin mukana näyttämässä, että miten sen pitää sinne prosessiin istua. Ja sitten toinen, mikä siinä on huolestuttavaa, että joskus jos konsultti on hirveän vahvasti sitä kilpailutusta ja hankintaa vetämässä, niin kyllä mulla herää itsellä kysymys siitä, että osaako se asiakas sitten ohjata sitä sen jälkeen. Eli onko sen hankinnan niin kuin ydinpäätökset ja niiden syyt ja seuraukset, niin sillä asiakkaalla tiedossa, jos se on annettu liian vahvasti konsultin käsiin. Toivottavasti ei. Ja näen myös, että heistä on paljon hyötyä siinä kohtaa, kun se osataan käyttää oikein, mutta on siinä riskin paikat. Tuo oli tosi hyvä tuo omistajuuden nostaminen, koska se nyt liittyy tähän elinkaariajatteluun ja se on hyvin vahvaa sitten siellä sopimuksen aikaisessa tekemisessä. Se, että täytyy ymmärtää se omistajuus ja se sopimus ja mitä ylipäätään siellä kilpailutuksessa ollaan nyt sitten hankittu. Mitä tuli hankittua? Niin, nimenomaan. Et ehkä jotenkin tässä päästään siihen, että no miten valitaan sitten ne kilpailukonsultit, jotta ne on mahdollisimman hyviä nimenomaiselle organisaatiolle, pidempi aikaväli ja sitten tämä implementointivaihe ja sitten kokonaisuus huomioiden. Ei ole yksinkertaisia asioita todella. Kilpailutetaan niitä sitten. Ja sitten ehkä siihen pitää hankkia konsultti. Kilpailutus. Kyllä. Saanko lisätä sen verran vielä tuossa, kun mainitsit, meilläkin on hankintakonsultteja. Tämä luo myös sen ristiriidan meillä, että me niin kuin hyvin tarkkaan aina mietitään, että tarjotaanko me hankintakonsultteja silloin, kun kilpailutetaan hankintakonsultteja, koska sitten taas toisaalta Kofori haluaa olla mukana myös siis kilpailutuksiin. Meidän ei voida tämmöiseen turistiriitaan joutua. Hei, ihana tilanne. Yksi asia lisää huomioitavaksi. Mites Rasmus Software Finlandissa näette, että millaisia käytäntöjä toivoisit, jotta konsultit voisivat aidosti tukea sekä tilaajaa että sitten suomalaista ohjelmistoalaa? No mun mielestä Jonna, Ulla ja Iiris aika hyvin ottikin kaikki nämä pointit. Mä olin miettinyt tätä etukäteen ja kysynyt sitten meidän jäsenyrityksiltäkin, että hei, mitä software-yritykset tykkää näistä konsulteista. Lähtökohtaisesti software-yritysten näkökulmasta kilpailukonsultit ne parantaa hankintoja, ne tuo sitä juridista osaamista, prosessikuri määriteltiin tuolla monimutkaista kilpailutuksia, mitä jengi, sanotaan pienet kunnat, kaupungit ei tee kovin usein. Niin näillä on, eli tosi paljon tuli niin kuin positiivista palautetta kilpailutuskonsulteille, eli kaikille kilpailutuskonsulteille, näille proksit. Sitten tuli riskipuolta. Sitten jos sulla on tämmöinen hyvin vahva juridisella osaamisella oleva asianajaja juristitaustainen, niin sitten sieltä tulee vähän ylivarovaisia ehtoja, eli varmuuden vuoksi tehdään niitä, koska se asiakas kumminkin heille on se, joka maksaa. Eli hankkija on heidän asiakkaansa, ei mahdollinen toimittaja. Eli ylivarovaiset ehdot, liian raskaat vaatimuslistat ja rakenteet, jotka sopii tietyn kokoisille ja tietynlaisille firmoille. Niin nämä tuli sitten taas siellä miinuspuolella. Ja tämä johtaa tähän, mitä mä luulen, että mekin tässä jo mainittiin, että selkeä rooli pitää olla. Konsultin pitää olla tukemassa, ei omistamassa sitä hankintaa ja sitä projektia. Ja sitten tietenkin niin kuin toimialan puolelta
toivoisin, että myöskin kilpailutuskonsultit osais miettiä sellaista asiaa kuin, että hei, että nyt kun me tehdään tämä, niin ketkä realistisesti näillä ehdoilla, näillä paketeilla, mikä nyt voi osallistua, niin kuin voi ylipäänsä osallistua. Ollaanko me vähän niin kuin vahingosta tai tahalta poissuljettu niin kuin aika iso osa mahdollisista tarjoajista? Tukeeko nämä ehdot semmoista mahdollisuutta niin kuin innovatiivisuuteen ja yhteistyöhön, vai onko nämä ehdot semmoiset, että täältä tulee käsky, miksi et jo koodaa? Oikeasti, niin kuin, että joskus nämä kilpailutuskonsultit, kun ne haluaa tehdä mahdollisimman hyvää työtä toimeksiantajalleen, niin sitten tulee tämmöisiä niin kuin hommia. Enemmän ollaan plussan puolella, mutta tämmöisiä riskejä nostettiin esille. No just se, että tavallaan kyetäänkö näkemään se kokonaisuus, huomioimaan se tilaaja ja tämä meidän vientipotentiaali ja ehkä se kansalainen. Että ei sillä niin kuin konsultillakaan helppoja päiviä siellä välttämättä. Se on vähän puu ja kuoren välissä tässä konsultti, mutta jos ne joutuu jonnekin kumartamaan, niin yleensä siihen, joka maksaa heille. Kyllä. Hei, meillä alkaa keskusteluaika tässä käydä vähin, mutta pistetään yksi niin kuin erittäin napakka kysymys vielä tähän loppuun. Vapaa kommentointijärjestys, eli kuka ensimmäisenä ehtii, niin saa aloittaa. Mikä tulee olemaan vuoden 2026 megatrendi julkisen sektorin digihankintojen kilpailutuksissa ja miksi? Mitä näkyy horisontissa? Kyllä mä nostan sen tekoälyn sinne hyvin vahvasti ja se ehkä enemmän vielä niin, että tekoälyn käyttö niin hankinnoissa kuin tarjousten toteuttamisessa ja siellä sitä vähemmän meillä on eroja siellä. Ja toisaalta myös siinä hinnoittelussa, enkä tarkoita sitä, että tekoäly tekee hinnoittelun, vaan että miten me oikeasti hyödynnetään se potentiaali, että meillä on tekoäly tuo lisää tehokkuutta siihen tekemiseen, niin miten se hinta sinne määritellään ja monessa eri suhteessa. Ja nyt aika usein näkee, että tekoälyä kilpailutetaan sellaisenaan tai tekoälyosaamista, mutta ihana huomata, että jotkut meidän suuret asiakkaat niin on ymmärtäneet sen, että puitesopimuksella on otettu, että tekoäly kuuluu kaikkiin näihin osa-alueisiin. Se pitää olla kyvykkyydenä siellä sisällä. Tämä on kyvykkyys ja organisaation kyvykkyys kokonaisuutena hyödyntää sitä, eikä yksittäinen tekoälytekijä esimerkiksi. Mä voin nappaa, että tämä liittyy tavallaan tuohon. Tekoäly on tuonut sen, että nyt käytän vähän niin kuin trenditermiä, mutta elämme tietyllä tavalla hypersyklistä aikaa, että tavallaan pyörä pyörii niin kovaa vauhtia, että sitä pysähdyttiin tässä miettimään, että kun hankintajaksot on usein pitkiä ja sanotaan vaikka 4 vuotta tai se 3+1, ja se viimeinen vuosi kuluu aika usein siihen, että kehitys on aika jäissä, kun valmistellaan seuraavaa hankintaa. Ja sitten tässä ajassa, jossa koko ajan pitäisi pysyä ikään kuin liikkuvassa junassa mukana, niin se vuosi on tosi pitkä aika. Siinä pahimmillaan antaa kilpailuetua sille, jolle ei satu hankinta juuri siihen kohtaan. Niin tavallaan nyt mietin ihan siellä hankkijan näkökulmaa, että voisiko olla kevyempääkin tapaa näihin julkisiin hankintoihin, kun minkä se nykyinen aika raskas prosessi on, jossa on 3 vuotta aktiivista kehitystä ja 1 vuosi sitä, että odotellaan seuraavaa 3 vuoden jaksoa, jotta pysyttäisiin koko ajan kilpailukykyisenä ja kehityksessä mukana. Niin tämmöinen ajatus. Ajatus on aivan ihana. Ja sitten kun mennään sinne realiteetteihin, niin aika usein siellä, jos mietitään organisaatiota, niin siellä ne samat henkilöt mahdollisesti on niitä vastuuhenkilöitä sekä siinä jatkuvan palveluiden äärellä kuin sitten siellä kilpailuttamisessa. Ja sitä kautta jo tulee tämmöisiä resurssihaasteita. Ja sitten joudutaan tai päästään sitten näihin keskusteluihin, että millaisia ostopalveluita sitten voidaan hyödyntää. Mutta toi on mielenkiintoinen ajatus ja toki ymmärrettävää on, että siinä se kehitys pysähtyy. Ja sehän tietenkin toimittajat, tarjoajat laskeekin siinä sopimuskauden hinnoittelussa nämä tunnetusti sinne mukaan. Mutta hyvä pointti. Oikein hyvä pointti ja varmastikin olisi semmoinen, mitä voisi lähteä miettimään, että millaisia ideoita sinne saisi. Itsellä tuli ehkä tämä tekoälypuoli nyt on se hitti samoin kuin nämä turvallisuusasiat ja sitä kautta ehkä miettisin, sanoisinko mä sitten ehkä sen tekoälyn puolesta sitä, että mä kuvittelen ja luulen ja näen, että ensi vuonna jo tulee semmoisia, että joudutaan miettimään ainakin täällä tilaajapuolella niitä semmoisia ehtoja, kriteereitä,
jopa siihen tekoälyn käytön rajoittamiseen. Se on ihan selvä Ihan asia. selvä. Ihan de facto mun mielestä. Että tämähän niin kuin liittyy siihen kovasti ja sitten just siihen, että vaikka ajatellaan, että ostetaan digitaalisia palveluja ja usein siellä juuri on, että joo, täytyy olla kyvykkyys ja mahdollisuus, mutta just se vastakaiku siinä, että se täytyy olla myös pois otettavissa tai mahdollisesti. Se on selvä. Tämä on selvä asia. Niin on, Ja tämä on mun mielestä niin kuin julkishallinnossa aivan niin kuin, tämä on kyllä. aina asiakkaan kanssa sovittava asia. Se, mitä sitten isosti julkishallinnon puolelta, kun mietin näitä kilpailutuksia, niin odotan kovasti sitä yhteistä tietovarannon kehittymistä, mutta se taisi mennä 27 vuodelle se. Joo. Mutta sanotaan nämä tähän. Oikein hyviä. Kiitos. Ja mitäs siellä on jo kynä pystyssä? Kynä on jo täällä. Mä ajattelin, mä otan tämmöisen megatrenditoiveen. AI varmasti tulee olemaan megatrendinä. Mä otan tämmöisen megatrenditoiveen. Mä pohjustan sitä kahdella niin kuin olettamalla. Ensimmäinen oletus on, että budjettipaine tulee jatkumaan vuonna 2026. Nyökkäilyä näkyy. Aika vahvaa nyökkäilyä. Voi olla jopa 27. Mutta tämä on niin kuin ensimmäinen. Mä oletan, että budjettipaine tulee jatkumaan. Ja toisena sen, että digipalveluista ei tule vähemmän kompleksisia tulevaisuudessa. Niin näillä kahdella niin kuin olettamalla, niin mun megatrenditoive julkisissa hankinnoissa olisi, että siirryttäisiin tämmöistä kertaluontoisista kilpailutuksista kohti tämmöistä jatkuvan kehittämisen elinkaarta. Ja tämä vaatisi niin kuin sen ajattelun, että hei, tämä digipalvelu ei ole projekti, vaan tämä on pitkäaikainen palvelu, jota nyt ollaan ostamassa, meillä on tämä elinkaari, ja silloin me tarvitaan esimerkiksi hankinnat, niin se ei ole kertahankinnat, vaan meillä on vaiheistetut hankinnat siinä. Niin. Sopimusmalli, se ei vaan voi olla time and material based, eli tämä tuntihinta, vaan meidän täytyy olla dynaamisempia sopimusmalleja osana sitä koko palvelun elinkaarta. Ja kolmantena sitten se hinnoittelu, joka tukee sitä ajatusta semmoista yhteistyöstä, eikä vaan sitä yksittäistä toimitusta. Niin tämä voisi olla ehkä semmoinen niin kuin megatrenditoive multa. Voi olla, että tämä on vähän tämmöinen märkä unelma, joka ei koskaan toteudu, mutta mä nyt toisen tähän megatrendipuolelle. Ainahan pitää olla toiveita ja unelmia, koska silloin meillä on joku suunta, mihin kohtaan mennään. Nämä kaikki tänään esille tuodut ehdotukset, kun saadaan toteutettua, niin uskaltaisin sanoa, että ollaan jo aika paljon voiton puolella. Tehtävää riittää, mutta olkaamme luottavaisia sen suhteen, että kaikki tässä edustetut tahot varmasti haluaa sitä yhtä ja samaa, eli joka on se, että tilaaja saa mitä aidosti tarvitsee, toimittajat pysyvät elinvoimaisina, kansalaiset saavat hyvää laadukasta palvelua, ehkä pystytään jopa digin avulla vähän vähentämään niitä julkisen sektorin kustannuksia ja sitten tosiaan tämä vientipotentiaali. Eli kyllä mä nyt tässä kohtaa kannustan meitä ensinnäkin olemaan positiivisia tämän asian suhteen ja luottavaan tulevaisuuteen ja jatkamaan keskustelua siellä LinkedInissä, jossa tämä keskustelu on tähänkin asti käynyt aika, mitä mä nyt sanoisin, virkeänä. Ja käytetään siellä vaikka tällaisia aihetunnisteita kuin hankintalaki ja digikehitys. Kiitos vielä kaikille panelisteille, kiitoksia kaikille, ketkä seurasitte tätä paneelia ja jatketaan keskustelua siellä LinkedInissä. Kiitos.